No se tunne, kun sulla on uudet iskarit aatossa, just on ne vaihtana ja sitten huomaat, että sun pitää niitä käyttää vielä irti uudestaan. Se on mukava aina. No joo, se on tämänkin päivä tallissa mennyt ihan näpäkästi. Tekemistä riittää, kun vanhoja Mersun romuja on. Tai yleensäkin vanhoja aatoja. Tosiaan sattumoisin tuommoinen väliä loosku sattui silmään tuossa, kun riuhoin niitä niveliä. Tällä puolella ei pitäisi olla mitään, mutta tälläpä puolella minä näppäsin sen vaihtoon. Onnes Motonetista löytyy hyllystäni. Kun katastohan tämä pitää maanantaina tai tiistaina. Niin tosiaan eihän se sopina lähtemään ennen kuin iskarin käytit alapiasta irti. Alapiasta joutui irrottamaan tuolta ja samaten tuolta tuo ja ottamaan vähän sivuja. Toki tuolta tuos nuohon irti. Ja ei tämä nyt helppo muutenkaan ollut, kun tässähän ei sovi tuo pultti lähtemään poikkeen tuolta. Piti käyttää vielä tuokki irti. Ja ihme kyllä aakes nuo. Joskus tuosta punaisesta vaan mistä mä koitin irrottaa, niin eihän ne perkele lähtenä irti ampumallakaan. Niin sainpas suht helposti tuo vaihdettua tuo. Mikä erektiotanko tuo nyt onkaan. Tuota en ole nimittäin milloinkaan muistaakseni vaihtanut. Nämähän minä viimeis vaihdoin katastuksessa tuon ja tämä on ehkä joskus kanssa vaihdettu. Ainakin siinä päivä 21 vuosiluku, milloin se on tehty. Niin oon minä sen niin joskus siihen vaihtanut. No, se on semmoista näiden kanssa. Ja mitä siellä on leivottu oikein? Onko pakkelia? On meillä nyt pakkelia. Sinnepä minä sipasin kittiä, vaikka vannoin, että en minä ruppea tekemään, mutta kylläpä minä laittaa. Ruppea huomenna hiomaan niitä pikkusen poikki. Ja kahtokep. Voi jumalauta. Karkas käsistä. Onko järkki? No ei varmasti oo, mutta pysyypähän nyt 2 sekuntia pitempään parempana. Tämmöstä muuten laittoi ihan kokkees noihin ruostekohtiin. Toki hioin ensin helvettiin teräsharja laakallana ja sitten tempasin tämä aine, niin ne muuttuu semmoses niin kuin metallivärisessä näköisessä. Ruskeus hävisi helvettiin. En tiedä, onko tuohon mun silmän lumetta, mutta kokeilenpahan nyt. No nuo jäpi toki liistä alle muhimaan, niin muhikka ne siellä vaikka 100 000 vuotta. Eli tätä ruihilaitin. Ihan hölmötemppu. Sitten kittiä siihen päälle. Ois voinut vaikka muolin toki väliin laittaa, vaan enpä laittanut. Tuli jälkikäteen mieleen, mutta tämmöstä se on tämä aaton kanssa tuhroaminen. Hiottaa ne pois ja vetää sitten vaikka kiveen isku maassa saatana puoleen kylkkeen. Sitten telalla vaikka muolia pintaa. Itse teen säästin. No en edes varmaan sijastana, mutta itse teen kuitenkin. Siellä jatkuu sama teema. Nämä toki vois hommata uudet 55 € kappale ois, mutta katsotaan nyt, antaako ne sen leiman tähän ensinnäkään. Mietitään sitten noita. Tuossa toki menisi tuommoinen hyvä vekkiraja, niin siihen olisi hyvä joku sävyvakavetti, ja se haluaa kokonaan, mutta joo, tämmöisen ehkä kokonaan sutimaan. Tämä kylläkin ei niin paha olekaan sitten. Ja yksi asia, niin olisi voinut aaton varmaan peistä ennen kuin rupeaa mitään tekemään. Missä välissä minä tämän nyt pesen? Varmaan pohjamuollon ja pitää sitten huljaa. Tai ennen pohjamuollut. En tiedä, miten se pitää tehdä. Mistä vituusta minä tiedän. Sama rapsin vähän näkyviä paikkoja, minne nyt sattui piäsemään irtomuhnu ja ruosteita irti. Ja vetäisin kotelosuoja-ainetta päälle siihen. Ja kotelosuoja-ainetta ja massa semmoista sekoitusta sipsuttelin sinne. Onpahan nyt enimmät
pintaruostet edes niinku 2 sekuntia pitempään kestää. Ehkä sekin, en tiedä. Tyttöliimaan, mulla on muistilappu, jota muistan aaton korjata joskus. Tämä on niin karssi, että tänne minä edes pakkelia vittu ja pitäisi uusi kontti kokonaan hommata. Saman käsittelyn tein siihen niin. Pohjamuoli ja pinta. Käytetään nyt leimalla näinneen paskonne, näinneen muolineen, mutta mietitään sitten, että mitä tehdään. Tämä on uusi, jos ei muuta. No se on hyvä. Muuta hyvää minä en löyvä tähän hättää, mutta se on semmoista. No toinen hyvä, niin tarrat on tuolla. Noita pitäisi uusia jostain suohaa hommata. Lippahattuja ja kaikkea rekvisiittoa. Tai eipä tässä nyt niinku leemalle oikeastaan olisi. Onnessa tuli huomaamaan tuon väljän nivelle. Niin 1 vika vähemmän. Vilikkupolti 1 pitää vaihtoa. Ei siinä ehkä muuta olekaan. Mitenkä se sumuvalo? Otinko mä ne jo pois viime vuonna? Niin otinhan minä, kun minä pesuainekanisterin kylästä leikkasin. Tukeen lätkät sinne. Niinhän se oli. Muisti palailleen pätkittää. Tuo on toimiva ratkaisu. Suosittelen kaikille, jotka ei halua monenkympin lamppuja vaihtoa aattossa. Että eipä sinä ehkä muuta nyt leemalle sinänsä. No, mitä nyt tietäisin. Käsijarru pitää vielä kokeilla. Se nyt on vielä helppo tuossa herkistellä, jos siltä näyttää. Ei kun huomenna mä hankkoon no kittikökkäreet poikkeen tuosta ja sutasin jotain pohjamuolia siihen edes nimeksi. Mä en tiedä, tuohon helmaa voisin vetää vaikka tuohon listaan asti niin jotain. Mulla kiveen iskumassaa taitais ollakin. Mä taisin pösöprojekti ostaa. Sekin jää tekemättä niin kuin kaikki muistat. Mutta sen niin voin tehdä sitä joskus, jos tien. Saisin nämä romut täältä tallista pois, niin mikäpä ettei teillä aatoja hitsallisen laittelissa. Nyt tein sillä lailla tuon, että mä tuon yhden nurkan tuosta tyhjensin palavat poikkeen. Varovasti napsuttelin tuossa nosturilla hitsatassa. Ja eihän tuo palana aato eikä tallikka. Semmosta se on, kun pitää niitä vanhoja halappoja aattojen kanssa pelata. Toki oishan aatoja voinut vaikka ostellakin. Tosiaan tuli se moottoripyörä laitettua. Minä nyt näitä korjailen viimeiseen asti. Joskus elämässä pitää tehdä semmoisia valintoja. Ja sinänsä samaa, miltä aato näyttää, niin itselleni, niin eikä se sillä ole. Millään mulla mitään väliä. Töihin päässä ja töistä kotiin, niin sehän on pian asia. Tää kun hyvät perjantait ja viikonloput kaikille. Katellaan aina silloin tällöin, kun mitä on tapahtunut. Tekemistä nyt en jaksa hyvin kuvata, kun tämä nyt on semmoista tuhroamista ja en kehtoa kameroiden kanssa hyvin pelleillä. Niin katellaan aina, mitä on tapahtunut. Joo, eipä siinä kun hyvät perjantait ja viikonloput. Ryynimakkaroita ostin, pitäisikö harjoita rilloa. Kalassa pitäisikö lähteä kallon. Motskarille pitäisikö ajia. Merisu pitäisi laittaa, sauna pitäisi lämmittää. Paljon olisi tekemistä yhdelle immeiselle. Joo, eipä siinä. Palataan asiaan. Tähtikimmen tulee ihan muualle. Voi perkele. Eiku hei.